Mitä yhteistä näillä on? Näitä hankkeita tehdään EU-rahoituksella Kainuussa. Suomi maksaa EU-jäsenyydestään enemmän kuin saa EU-tukea. Mutta mitataanko kaikki hyöty rahassa? EU:n rakennerahastoista saadaan kymmeniä miljoonia vuodessa Itä- ja Pohjois-Suomen haastavien olojen kohentamiseen. Työttömyyden ja rakennemuutoksen Kainuussa EU-tuki on ollut elintärkeä. Ilman näitä tukia niin ei oltaisi menestytty, eikä olisi esimerkiksi tästä UPM:n tehtaan lakkautuksesta toivottu näin nopeasti, jos tätä ei olisi ollut takana. Suljetun paperitehtaan tiloissa tähdätään nyt uusille aloille EU:sta hyötyen. Täällä on Suomen tieteellisen laskennan jalokivi, supertietokone. Tämä sisutietokone pystyisi laskemaan kaikkien maailman lasten matematiikkakotitehtävät yhdessä sekunnissa, sadaksi vuodeksi eteenpäin. Huippuäly pysyy viileänä kylmässä Kainuussa. Kaukaisesta sijainnista on hyötyä ja silti Eurooppa on ulottuvilla. Eli osallistumme suomalaisina ja Suomena mukaan EU-laajuisiin tutkimushankkeisiin. Meillä tässä ansaintalogiikka on niin kuin kertaosto, eli pelaaja... Kajaanin ammattikorkeakoulussa pelialan opiskelijat aukovat digitaalisia kanavia EU:n sisämarkkinoille ja kauemmas. Koulutusta kehitetään EU-tuella. Me ollaan perustamassa muutaman hengen pelialan yritystä. Vapaa liikkuvuus, tietenkin digitaalista jakelusta puhutaan, niin senkin helpottuu sinne, että ei tarvitse niin tavallaan monimutkaisia jakelukuvioita miettiä verotuksen kannalta ja muuten. Ja sitten tämä yhteinen rahayksikkö tietenkin selkiyttää asioita. Vapaa liikkuvuus auttaa Suomen rajojen ulkopuolelle. Liikkumisvapaus on tosi näppärää, että ihan hyvin näen itseni työskentelevän ulkomailla jossain vaiheessa. EU:n koulutusyhteistyö yltää huipulle. Jyrki Katainen on ensimmäinen Erasmus-vaihdossa ollut EU-maan pääministeri. No, sillä oli mielettömän iso positiivinen vaikutus. Ensimmäistä kertaa ulkomailla omin nokkinen maksuton vaihtoehto opiskella vuosi ulkomailla. Sai perehtyä Eurooppa-politiikkaan, eri maalaisten opiskelijoiden näkemykseen Euroopan tulevaisuudesta. Kyllä se vahvisti itseluottamusta ja toi kyllä näköaloja. Mä luulin, että mä olisin ihmisenä vähän erilainen, jos en olisi lähtenyt Erasmus-vaihtoon. Euroopan unioni muutti maatalouden Suomessa. Se vei voivuoret ja laski tuottajahinnat kertarysäyksellä. Siinä varmaan tuli huono ja hyvää sikäli, että tietysti jos peltoviljelyä varsinkin ajatellaan, niin kun puolet suurin piirtein tulosta tulee tukena, niin se tietysti antaa tietysti jonkunlaista varmuutta siihen viljelyyn. Että jos on huono vuosi, niin silti saadaan se tuki sieltä pois. Mutta yrittäjyyttä ja sitä se varmasti vähän niin kuin heikenti ja tulostavoitteellisuutta. Ja tässä jokaisesta eläimestä on ensinnäkin tämmöinen EU-tunnus, syntymätunnus ja sitten korvanumero ja osalla on nimikin. Ja sitten on sukupuoli ja rotu ja käyttö. Eeron työtä jatkaa oma poika. Hän uskaltautuu kilpailuun sisämarkkinoille. Kyllähän kilpailutilanne on alalla kuin alalla niin ihan selvä asia. Ja kyllähän se ennemminkin rohkaisee meitä tällä alalla niin yrittämään paremmin ja parempiin tuotantotuloksiin. Seppälässä koulutetaan uusia yrittäjiä maatalouteen. Vuokatin urheilumaastossa tutkitaan ihmisen kehon, lihasten ja hermoston kykyä yltää voimasuorituksiin. Maailmaa muokkaavaa tutkimusta. Täällä on alkanut liikuntateknologia maisterikoulutusohjelma 2004. Ja ilman EU:n tukea, niin sehän ei olisi alkanut ollenkaan. EU-rahasta potkua saanut simulaattorien kehitys jatkaa nyt ilman tukea, muun muassa ajoturvallisuuden kehittämistä. Siitä on lähtenyt sitten eri haaroja liikkeelle, niin kuin esimerkiksi tämmöisen tulevaisuuden matkailu- ja virtuaaliympäristön kehittämisen. Ja myös sitten pelitestausmenetelmien kehittäminen on tästä sitten aikanaan irtautunut omaksi projektiksi ajosimulaattorin kehittämisestä. EU-yhteistyö on mahdollista, koska Suomi on mukana luomassa sitä. Jos me emme olisi EU:ssa, niin ei meitä kyllä kukaan kuuntelisi. Eli mä oon saanut olla valtiovarainministeri ja nyt pääministerinä EU:n päätöksenteon ytimessä mukana. Ja jotenkin tuntuu ihan mahdottomalta ajatella, että me emme olisi siellä.